Moi! Lähdetään seuraavaksi katsomaan puolijoukkoteltan kasausta ja purkua ja vähän mikä se puolijoukkoteltta on. No yleisesti puolijoukkoteltan hyvät ominaisuudet on se, että se on iso, tilava. Sinne mahtuu vaikka kuinka paljon ihmisiä, noin 20 henkeä maksimissaan. Sitä pystyy lämmittämään, eli se pystyy talvella hyvinkin käyttämään tukikohtana. Aika paljon tuolla armeijan ja partiotoiminnan ja varmasti metsästysseurojen käytössä oleva teltta ja lähdetään katsoa, miten se kasataan. No niin, mitä me ensimmäisenä tarvitaan puolijoukkoteltan pystytykseen, niin tietenkin tavarat. Ensimmäisenä täällä on itse puolijoukkoteltta, mikä on tuommoisessa omassa säkissään. Sitten keskisalko, joka on tuommoisessa 3 osassa. 8 kulmakeppiä, 8 maakiilaa ja leka on hyvä olla mukana. Maavaate, mikä tulee, eli telttapohja. Ja tietenkin kamiina ja kamiinan putket. Ensimmäisenä lähdetään tekemään ja katsomaan se oma alue, mihinkä teltta lähdetään kasaamaan ja pystyttämään. Eli talvella otetaan lumet pois noin 5-6 metrin halkasijaltaan olevalta alueelta. Ja kesällä sieltä voi katsoa ne pahimmat roskat ja kävyt pois. Eli tähän näin. Sitten me tarvitaan 4 kaveria teltan pystytykseen. Sitten otetaan joka toisesta lenkistä kiinni. Etsitään narujen avulla se tuolta sieltä vielä 1. Noin. Ja tehdään teltasta 4, jolloin pussihan jäi tonne keskelle. Ja nyt kun meillä on se tässä 4, me pystytään katsomaan, että missä tämä oviaukko on, joka näyttää täältä. Et sen erottaa kyllä hyvin. Ja nythän me lähdetään kääntymään sitten siihen suuntaan, mihinkä me oviaukko halutaan. Ja me halutaan nyt tämä oviaukko tuonne suuntaan. Ja mennään, kierretään näin myötäpäivä. Sitten kiristetään 4:ksi se ja voidaan laskea maahan ja otetaan jokainen kulmakeppi. Sieltä. Ja 4 kiilaa. Eli kulmakepin laitto. Kaupallinen kulmakeppi, siellä on yläpäässä tämmöinen silinteri. Alapuolella on tuommoinen koukku. Ja käytännössä tämä pujotetaan täältä sisältä. Silinteri menee teltan reikään. Ja koukku tulee tänne alapuolen D-lenkkiin. Välillä nafti. Ja näin. Elikkä kun kulmakeppi on paikallaan, niin laitetaan maakiila
Ja sehän katsotaan niin kuin keskeltä suunta tästä tähän kulmakeppiä kohden ja noin 1–1,5 etäisyydelle tuolta teltan nurkasta. Ja maakiilahan kannattaa hakata hieman viistoon. Tarpeeksi syvälle. Kaveri pitää kiinni ja kiristää. Ja telttasolmu laitetaan tonne ihan juureen. Ja näitähän tapoja on monia, mutta mä teen sen näin. Tuolla on sen talvellakin hyvin purettavissa ja otettavissa ja siihen ei kompastu. Sitten voidaan ojennella vähän kulmia, että ne on niinku suorat noin luokkaa. Ja seuraavaksi me laitetaan noi toiset kulmakepit, maakiilat ja sama homma jatkuu. Hyvä, tässä on ensimmäinen vaihe, eli nyt on kaikki kulmakiilot paikallaan ja seuraavaksi Keskisalon kimppuun. Tähän on hyvä olla 2 ihmistä. Kasataan toi ja sitten lähdetään työntää oviaukosta perälle. Ja täällä on keskellä tämmönen ketju. Ja kahdestaan nostetaan se pystyyn. Katsotaan, että se on keskisalko on suorassa. Talvella Keskisalon huppu voidaan jättää, niin ottaa tuolta ketjujen sisältä tuonne sisälle, eli silloin ilma kiertää vähän vähemmän, mutta kesällähän siellä kannattaa, että kosteus pysyy poissa, niin se kannattaa jättää auki. Seuraavaksi maavaate, sekin kannattaa kahdestaan tehdä. Ja taiteilla tonne sisälle. Ja kamina jalkoineen sinne ensin keskivaiheelle ja sen jälkeen putki perään. Teltta on pystyssä, niin nythän me pystytään vielä vähän viimeistelemään sitä, että nähdään, että kulmahan ei ole nyt ihan, että tämä vähän lerpattaa, sitä voisi kiristellä. Näitähän kannattaa nyt lähteä sitten kiristelemään tässä vaiheessa. Näitähän saa myös yksinkin kiristeltyä. Samanlainen solmu, mikä viimeksikin, eli 2 kertaa kiilan ympäri, 3 lenkkiä ja viimeisin silmukka tuonne, se pysyy. Nyt kun teltta on kasassa, niin nyt nuo lumiliepeet
talvellaan, ne on tärkeässä roolissa. Ne nostetaan tänne ulkopuolelle ja tohon kasataan lunta päälle, niin silloin se on mahdollisimman tiivis toi teltta. Kesälläkin ne voi laittaa niin tälle ulkopuolelle ja siihen voi kasata jotain painoja, niin tuuli ei pääse huikumaan tonne telttaan. Joo, eli teltta on nyt kasassa ja nyt vaan kamiinaan puita ja niin nythän tästä niin pystytään kattoon, eli tänne mahtuu se noin 20 henkeä maksimissaan. Ja mitenkä täällä ollaan, niin täällähän päät laitetaan tonne telttakangasta kohti ja kamiina kohti laitetaan sitten jalat. Tuohon nyt seinustoille voi laittaa sitten niin vesikanisteria ja polttopuita ja kipinämiehen paikkahan on tässä. Ja kipinämiehen tärkein tehtävä on katsoa, ettei kavereiden makupussit pala ja kamiinassa olisi jonkinnäköinen tuli, riippuen tietenkin mikä on ulkolämpötila. Ei mitään, kiitos kun kattoit. Me ruvetaan nyt ottaa pienet nokoset. Niin teltan pussitus otetaan täältä keskeltä kiinni ja vedetään se kokonaisuudessaan suoraksi. Ja tämä jätetään pohjalle. Yes.